Moikka! Tänään tehdään punajuurijauhelihalaatikkoa. Riisit on 10 minuuttia täällä kiehunut, vähän niin kuin esikypsyneet. Jauheliha on paistumassa ja nyt mä siirrynkin maustamaan sitä jauhelihaa. Maustamisen aika perusmakuja. Hyvää mustapippuria. Rouhitaan joukkoon. Pikkasen suolaa. Ja sitten sipulikuutiot. Ja jotta saadaan oikein semmoinen raikas, hyvä, tuore maku, niin otetaan vielä tuoretta basilikaa. Kannattaa aina ottaa näin, että ne lehdet irti. Ja tehdään tämmöinen tiivis rulla näistä. Ja tämän jälkeen sitten peitsi laulaa ja saadaan tuommoista nättiä, kaunista suikaletta. Nyt päästään sitten kasaamaan tätä meidän vuokkaa. Ja pieni voitelu ensin tänne vuokkaan, niin varmaan helpommin sitten myöskin sen ruoan laiton jälkeen helpompi olla, ei tarvitse niin paljon tiskailla. Sitten punajuuriraasteen joukkoon yhdistetään nämä esikeitetyt riisit. Nyt on ihan raaka punajuuri, mä oon kuorinut se huolella ja sen jälkeen raastanut. Tämä syksyaikahan on ehdoton juuresten aika, että nyt kuuluu käyttää syksyn loistavia juureksia. Ne kypsyy nopeasti ja ne ovat nyt ihan ehdottomasti parhaimmillaan ja tässä on aika helppo resepti nyt hyödyntää erilaisia juureksia. Tänne mä käytän punajuurta, mutta sama resepti voitte hyödyntää porkkanaa, pasternakkaa, vaikka kaskinaurista. Kannattaa kokeilla hyviä suomalaisia juureksia. Ja nyt laitetaan vuorotellen sitten tänne uunivuokaan punajuurta, jossa tämä riisi oli sekaisin. Ja sen jälkeen jauhelihakastiketta kerroksittain. Laitetaan pinnalle vielä viimeinen kerros punajuurta, saadaan kaunis punainen pinta tähän vuokaa. Nyt puuttuu enää munamaito ja sen jälkeen 200 astetta ja noin tunti. Laitetaan tuosta herkullista punajuuri jauhelihavuokaa lautaselle ja hyvä ruisleipään kruunaa tällaisen aterian ja vihreä salaatti. Tämän terveellisempää syysherkkua ei olekaan. Huomenna tehdään ranskalainen kasviskeitto. Me näemme silloin. Moi moi! To be continued.